Niin kuin puhuit, niin Kiitos. uni on ihmisen perustarve. Kyllä, ja sille kaikki muu toiminta perustuu. Eli ihan jos ajatellaan sitä ravintoa ja liikkumista, nyt vaikka mikä tässäkin teillä on varmaan keskiössä, niin se, että kun me tiedetään se, että miten uni heijastuu meidän painohallintaan, se heijastuu meidän ruokavalintoihin, se, kun se näkyy ihan aineenvaihdunnan tasolla ja eri hormonien, mitkä vaikuttaa muun muassa nälän ja kylläisyyden tunteeseen. Eli ihan suora syy-seuraussuhde sinne. Sitten liikuntamotivaatio, suorituskyky. Kyllä me tiedetään että tavallaan, ja se palautuminen, että jos me halutaan vielä liikunnalla tuloksia. Puhuttiin sunkin rankasta urheilusuorituksesta, että kun siinähän ollaan niin kuin vahvasti sillä hajottavalla puolella, niin se uni sit niin varmistaa meille sen palautumisen ja sen kehon korjaamisen ja jopa sitten sen kunnon kasvamisen ja kehittymisen siinä omassa vaikka harrastuksessa. Niin hyvin elintärkeitä, eikä tarvinnut ihan mennä treenipuolellekaan, vaan kaikki solujen korjaaminen. Että ihan joka päivähän meillä tapahtuu hajoamista.